Moi Kaitso. No moi taas. Mulla on sulle taas haaste. Arvaa mikä se tällä kertaa on. No, haluankohan mä tietää. Sakset. Mitäs näillä? Leikataanko sun hiukset vai? Joo, miten olisi jos teeman mukaisesti yrittäisit heittää? Eli no. Sama haaste kuin viime kerralla, eli 5 yritystä ja sun pitäisi saada noin kiinni tonne tauluun. Okei. Eli tonne. Tuskin minut tuttuu helaksi tauluun. Viittä siihen käytetään, mutta. Ajaa, nyt on itseluottamus kohdallaan. Ja kun aletaan heittää. Joo, anna mennä. Ja 5 yritystä. No niin. Siitä lähtee. Ole hyvä. Laitetaan sinne. Se oli aika lähellä jo. Se oli siis tuon sinisen renkaan sisällä jo. Joo. Saa vähän se ongelma, että kun heittää, niin nämä menee kiinni tuossa. Oi. Kato, paljon helpompaa, kun ne tulee takaisin tänne. Niin se on ihan heti heittää uudestaan. Se on vähän niin kuin tämmöinen italialainen versio boomerangista. Niin jo. Just näin. Tuliko damageen niin sanotusti? Nämä on vähän taittunut, ei mene enää. Ei aukea vai enää. Hankalasti menee kiinni enää. Oliko tämä se first try? joo, siis tulkaas. Nyt editoinnin taika. Ja kato. Okei, okay. Tämä kyllä kieltämättä lasketaan onnistumiseksi. No, eikö se ole siellä pystyssä? No, on. Ja kato, miten tasaisesti se on vielä tullut. Joo, siis tämähän on ihan siis. Tämähän on siis malliesimerkki siitä, että joo. Tässä nyt ehkä pieni miinuspiste tulee tästä. Sä et ehkä itse huomannut sitä, mutta joo, ei siis ihan tuossa. Se ei ole ihan keskellä kyllä kieltämättä, mutta muuten tämä on kyllä ihan niin kuin. Tämä on mallisuoritus kyllä kieltämättä. Mutta siis, eiköhän tästä voi hyvillä mielin lähteä kotiin. Kyllä tämä on, vaikka sä et nyt teknisesti et onnistunut tässä 5 heitolla, mutta niin kuin 6. Joo. Mm. Ja kyllä tämä niin kuin lopputulos, lopputulos kyllä aika hyvin korvaa tämän no, yhden ylimääräisen heiton. No kyllä mä oon ihan samaa mieltä. Niinpä. Ensi kerralla sitten taas. Mä en tiedä, raskiko ottaa pois enää tuosta. Tämä on kyllä kieltämättä, tämä vaatii ehkä vähän muitakin kuvia tästä niin todellisuudesta. Mutta ensi kerralla sitten varmaan jotain muuta. No, katsotaan mitä sä oot keksinyt taas. Niin, tai siis katsojat on keksinyt, no, koska katsojathan näitä haasteita tänne esittelee. Niin mutta katsotaan, ensi kertaa. Moi. Moi.